7 uutiset, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Ärlundin syyte lapsen seksuaalisen hyväksikäytön yrityksestä meni nurin. Hirmumyrsky Floyd riehuu Yhdysvaltain itärannikolla, tosin pelättyä kesympänä. Autopommi räjähti Venäjällä, 17 kuoli, toista sataa loukkaantui. EU-ministerit hiovat Turussa yhteistä linjaa rahanpesun estämiseksi. Kansanedustaja Rainer Ärlundin kohutut puhelut alaikäiselle hankolaistytölle tuovat Ärlundille runsaan 7000 markan sakon. Raaseporin käräjäoikeuden mukaan Ärlund häiritsi kotirauhaa, mutta ei syyllistynyt seksuaalirikokseen. Ei suurta oikeussalidraamaa, vaan vain joukko toimittajia odottamassa Ärlundin jutun kansliapäätöstä. 12-sivuisessa ratkaisussaan oikeus hylkäsi seksuaalirikossyytteen, mutta hyväksyi kotirauhan häiritsemisen. Oikeudelliselta kannalta tämä päätös oli itse asiassa aika odotettu. Käräjäoikeus katsoi, että tällaiset puhelinsoitot eivät voi olla tämän lapsen seksuaalisen hyväksikäytön yritys. Siitä ei ollut kiistaa, etteikö 59-vuotias Ärlund olisi soittanut 15-vuotiaalle hankolaistytölle puheluita, joissa hän ehdotti esimerkiksi automatkaa. Oikeuden mukaan rikoksen asteelle näillä puheluilla ei kuitenkaan ylletty. Asiakkaan kanssa olen ollut puhelimissa yhteydessä, että sehän on kyllä hyvin helpottunut tästä ratkaisusta. Se on ollut hänellä kova paine. Ärlund tuomittiin kahden puhelun osalta kotirauhan häirinnästä koviin yli 7000 markan sakkoihin. Lisäksi hän joutuu maksamaan korvauksia tytölle ja hänen perheelleen noin 20 000 markkaa. Kyllä oli kalliit puhelut, kyllä, liitettomasti. Mitä päätös merkitsee Ärlundin kansanedustajan toimen kannalta? Ei mitään. Ärlund voi jatkaa kansanedustajana, häntä ei voi erottaa. Ruotsalainen kansanpuolue ilmoitti kuitenkin tänään, että paluuta RKP:n eduskuntaryhmään ei ole. Raaseporin käräjäoikeuden ruotsinkielinen päätös on luettavissa kokonaan MTV3 internetsivuilla. Patentti- ja rekisterihallituksen pääjohtajan Martti Enäjärven epäillään syyllistyneen myös veropetokseen. Iltalehden mukaan Enäjärvi ei ole ilmoittanut verottajalle käyttäneensä virka-autoa kuljettajineen myös omiin ajoihinsa. Verottaja ja Helsingin rikospoliisi eivät tänään halunneet kommentoida asiaa. Poliisi epäilee Enäjärven syyllistyneen myös törkeään lahjuksen vastaanottamiseen ja törkeään virka-aseman väärinkäyttöön. Hirmumyrsky Floyd on moukaroinut Yhdysvaltain itärannikkoa koko päivän. Myrskyn keskus saavutti mantereen varhain aamulla, mutta laajoilta tuhoilta on säästytty. Vain 4 ihmistä on menehtynyt Floydiin liittyvissä onnettomuuksissa. Hirmumyrsky Floydin keskus iski maihin aamuyöllä paikallistaikaa Wilmingtonissa Pohjois-Karoliinassa. Tuulen nopeus oli noin 50 metriä sekunnissa. Tuuli kaatoi puita, repi kattoja ja sähköjohtoja. Kaikkiaan 500 000 ihmistä on vailla sähköä. Myrsky on tuonut mukanaan kaatosateet, vettä on paikoitellen tullut jopa 40 senttiä. Samalla myrsky on nostanut merenpintaa ja aallot ovat lyöneet maihin matalilla alueilla. Suurimmat tuhot ovatkin aiheutuneet juuri tulvista. Floyd ehti purkaa pahimman voimansa meren yllä ennen maihin iskemistä. Tämän vuoksi tuhot ovat jääneet paljon vähäisemmiksi kuin alun perin pelättiin. Maihin tullessaan Floyd luokiteltiin kakkosluokan hirmumyrskyksi, kun se pahimmillaan lähenteli vaarallisinta 5. luokkaa. Myrskyn liikkuminen pitkin rannikkoa on synnyttänyt Yhdysvalloissa kaikkien aikojen suurimman joukkoevakuoinnin. Miljoonia ihmisiä on siirretty turvaan myrskyn tieltä. Historiallisessa Charlestonin kaupungissa, jossa hirmumyrsky Hugo 10 vuotta sitten aiheutti suuria tuhoja, säästyttiin tällä kertaa pahimmalta. I was here during Hugo. No comparison. It was just like a bad storm. Hugo was much worse because the eye came in and it did sound like a freight train coming through Charleston, but this was easy. Tällä hetkellä myrsky jatkaa matkaansa pohjoiseen ja sen odotetaan siirtyvän takaisin meren ylle. Maihin sen arvellaan osuvan seuraavan kerran tällä New Yorkin alueella. Myrskyvaroitus on annettu kaikkiin itärannikon osavaltioihin. Lähinnä pelätään myrskyn tuomien tulvien aiheuttamia tuhoja.
Täällä New Yorkissa on jo parhaillaan esimakua tulevasta. Vettä on satanut taukoamatta kohta 10 tuntia. Kadut lainehtivat ja koulut on suljettu. 7 nuorta kuoli ja 7 haavoittui aseistautuneen miehen riehuessa kirkossa Yhdysvalloissa. Mies avasi tulen kesken jumalanpalveluksen ja surmasi tulituksen päätteeksi myös itsensä. Kirkossa oli tapahtumahetkellä 100 ihmisiä. Yhdysvalloissa on ollut lukuisia samankaltaisia surmatöitä viime aikoina. Kerrostalon edustalla räjähtänyt autopommi on surmannut ainakin 17 ihmistä Volgodonskissa Etelä-Venäjällä. Iskussa loukkaantui lisäksi yli 100 ihmistä. Kyseessä oli jo 3. kerrostalopommi viikon aikana. Venäjän turvallisuuspalvelu sanoo ehkäisseensä useita pommi-iskujen yrityksiä Moskovassa viime päivinä. Venäjän olot ovat siis sekavat ja sellaisiksi niitä kuvataan myös maan nykytilaa ruotivassa kirjassa Venäjä ja rosvokapitalismin haaksirikko. Teoksen takana on aiemminkin säväyttänyt kiistelty kirjoittajakolmikko tohtori Ilmari Susiluoto sekä toimittajat Matti Valkonen ja Anne Kuorsalo. Tuore Venäjä-analyysi ei todellakaan kumartele kuvia. Kolmikko kuvaamaan rappiota antaumuksella kukin omasta näkökulmastaan. Hyvää sanottavaa ei juuri löydy. Meidän kirjassa kai on enemmänkin näitä pahoja, jos näin voisi sanoa, mutta meidän kirjan hyvät on nämä tavalliset venäläiset, jotka kasvattaa omilla puutarhapalstoillaan itselleen ruoan ja ovat selviytyneet huolimatta siitä, että heille ei ole maksettu eläkkeitä eikä palkkoja. Kun kansa kärsii, Venäjää pyörittää rosvojoukko. Se pesee rahaa ja käärii miljoonat taskuihinsa. Tuore terrorismiaalto ja yleinen kaos saattavat johtaa jopa poikkeustilaan. Minä sanoisin, että tällä hetkellä valta Venäjällä jälleen kerran alkaa maata katuojassa. Ja poikkeustila saattaisi johtaa siihen, että Venäjän federaatio alkaisi hajota, alueet irtaantuisivat Moskovan käskyvallasta ja alkaisi tapahtua se sama hajoamisprosessi, mikä tämän vuosikymmenen alussa lopetti Neuvostoliiton. Seuraava presidentti on niin vaativan tehtävän edessä, että kirjan mukaan realistisin pelastaja on Jumala, tai sitten... Täytyy löytyä semmoinen henkilö, jolla on niin hullu ihminen, joka haluaa tulla Venäjän johtajaksi, jos nyt sanoisi näin. Näin synkkää tulevaisuuden kuvaa ei kuitenkaan kannata ottaa Jumalan sanana. Jo tekijöiden edellinen tarina jättiläisestä tuuliajolla nosti sellaisen vastalauseiden tulvan, että uusimmankin teoksen kannattaa asettaa lähinnä keskustelun pohjaksi. Voi olla, että Venäjästä kohta pystytään täälläkin puhumaan ihan oikein termiin. 30 Puolan romania saapui aamulla Helsingin Katajanokan terminaaliin. Ruotsista laivalla tulleet romanit hakevat Suomesta turvapaikkaa. Kansainvälisen sopimuksen mukaan turvapaikkahakemukset pitäisi käsitellä Ruotsissa, koska se on turvallinen maa. Tullimiesten rötösvyyhti Vaalimaalla laajenee entisestään. Rikospoliisi on kuulustellut tähän mennessä jo 14 tullimiestä epäiltynä valtiolle takavarikoitujen viinojen ja tupakoiden ottamisesta omaan käyttöön. 10 tullimiestä on myöntänyt väärinkäytökset. Epäilyt eivät toistaiseksi saa työskennellä tullissa ja niinpä Vaalimaalle haetaankin uutta henkilökuntaa. EU-maat harkitsevat yhteisen poliisikoulun tai oikeammin akatemian perustamista. Asia nousi esiin oikeus- ja sisäministerien kokouksessa Turussa ja siihen palataan ensi kuussa Tampereella. Päähuomion kohteeksi nousi tänään kuitenkin talousrikollisuuden ja erityisesti rahanpesun torjunta. Turkulainen hotelli Karibia oli oiva paikka keskustella veroparatiiseista. Ennen muuta ministereitä mietitytti se, miten rahanpesu voitaisiin niillä estää. Erilaisia painostuskeinojakin nostettiin pöydälle. Mutta ennen kuin EU käy muiden kimppuun, sen on hoidettava omat sisäiset ongelmansa kuntoon. Täällä Turussa onkin keskusteltu siitä, että voisivatko muita EU-maita tiukempaa pankkisalaisuutta ylläpitävät maat jatkossa hieman joustaa. Mutta ainakin Luxemburg aikoo pitää kiinni tiukasta linjastaan. Se ei siis halua jatkossakaan raottaa pankkisalaisuutta vielä siinä vaiheessa, kun jonkun toisen EU-maan poliisi vasta epäilee jotakuta talousrikoksesta ja pyytää lisätietoja. We require that the judicial authorities are involved, not to hide anything, because there should be no place for criminals to hide, but to protect the rights of those who are involved. And we think that the best protector of the individual liberties are the judges. Luxemburgin mielestä nykyinen systeemikin toimii hyvin,
Suomessa ollaan kuitenkin vähän eri mieltä. Tällainen tilanne. Jättekö te usein tietoja vaille? No, joskus jäädään ja joskus se on hyvin vaikeaa, että se vie aikaa, kestää kauan ja silloin se tietysti hankaloittaa ja hidastaa rikostutkintaa. Britannian veroparatiisisaarilla laki on sen sijaan juuri muutettu. Niinpä rahanpesutietoja pitäisi saada jatkossa helpommin Kanaalisaarilta ja Mansaarelta. We are determined to ensure that all United Kingdom dependencies, Channel Islands, the Isle of Man, Gibraltar and the other dependencies, follow in practice the highest international and European Union standards. Suomi on ehdottanut, että Europol voisi ryhtyä tutkimaan myös rahanpesua. Ajatus saa kannatusta uudelta komissaarilta. This is one of the new competencies that can be given to Europol, not only as a coordination body of national police, but also having a concrete participation in some operational activities. Vasemmistoliitto päättää presidentinvaalien ehdokasasettelustaan vasta marraskuun puolivälissä. Esivaalia ei kuitenkaan järjestetä, siitä päätti Vasemmistoliiton puoluehallitus tänään. Presidenttiehdokkaiksi on esitetty Esko Seppästä ja Marjatta Stenius-Kaukosta. Puolueen uskotaan kuitenkin päätyvän SDP:n Tarja Halosen taakse. Ostosryntäys kodinkoneliike Giganttiin on ruuhkauttanut aamusta alkaen Tuusulan moottoritien Vantaan Tammistossa. Jonot olivat toista kilometriä pitkät ja pahimmillaan asiakkaat jonottivat ostoksille pääsyä jopa 6 tuntia. Poliisi odottaa vieläkin pahempia ruuhkia, kun Jumbo-ostoskeskus avaa lokakuussa ovensa Kehä Kolmosella. Sää on huomenna juuri sellainen kuin sen tähän aikaan pitääkin olla. Käytännössä se tarkoittaa poutaista aamua lähes koko maahan. Idässä voi tulla tihkua taivaalta. Lämpötila on alimmillaan 0, mutta kohoaa siitä nopeasti. Ja iltapäivän säätiedot tarjoillaan noin kello 19.25. Sitä ennen kuitenkin talousuutiset meidän puolestamme näkemiin. Näkemiin.